Viveron muotoilullinen linja on kevyttä, modernia, skandinaavista, mutta samalla yhtä aikaa myös suomalaista ja eurooppalaista. Yrjö Viherheimo on Viveron pääsuunnittelija ja taiteellinen johtaja. Graafisen materiaalin on suunnitellut Aimo Katajamäki. Sisustusarkkitehdit Sio valitsi Timo Ripatin suunnitteleman ja Vivero Oy:n tuottaman Ellipse tuolin vuoden huonekaluksi 2009. Kaare Falben ja Lars Larsenin suunnittelemaa Unit-sohvamallistoa Vivero Oy toimitti 2010 keväällä muun muassa Tahitin kansainväliselle lentokentälle. Ilkka Suppanen on suunnitellut Viverolle useita mallistoja. Hän kuuluu niihin suomalaisiin suunnittelijoihin, jotka täkäläisistä lähtökohdista laajasti maailmaa ymmärtäen jatkavat suomalaisen muotoilun kansainvälistä menestystä. Viverolaisuus tarjoaa hyvän muotoilun ja toiminnallisten ominaisuuksien lisäksi hyvän hinta-laatusuhteen. Lisätietoja www.vivero.fi.